olen Helena ja seuraavaksi me esitellään teille Bunny Dick. Mennään hymyn kautta, hampaat esille. En pitää sitä sisäitä kania. Miten tämä kani homma liittyy tänään? Bunny Dick on uusi urheiluinnovaatio Satakunnasta. Kyseessä on täysin luonnonmukainen ja turvallinen liikuntamuoto kaiken ikäisille. Oletko joskus kadehtinut metsän eläinten notkeutta ja sulokkuutta? Nyt sinäkin pystyt samaan. Bunny Dick perustuu psyyken ja ruumiin saumattomaan yhteistyöhön. Miten sinun sisäinen kanisi liikkuu? Bunny Dick-tunti muistuttaa aerobik-tuntia, mutta sen liikekieli on otettu suoraan luonnosta. Anteeksi, saisinko kertoa teille Bunny Dickistä? Oi, mikä se on? Bunny Dick. Voisinko minäkin siis olla naisellinen? Totta kai. Ehdottomasti haluaisin kokeilla. Näistä väkivaltaisista lajeista tulee paha mieli ja ihmissuhteetkin kärsivät. Kerro lisää! Aluksi mä suhtaudun Bunny Dickiin tosi skeptisesti. Mutta nyt kun mä oon päässyt sisälle tähän hommaan, mä en luopuisi tästä enää. Hei, olen Janne ja tämä on Bunny Dick. Haluatko sinä Bunny Dickin kotikuntaasi? Ota yhteyttä bunnydick@hotmail.com.